laitetaanpa sitten ensimmäistä videokehiä. Tässä on semmonen melko lailla spontaani kiipeilysessio. Ja tuli mieleen, että vois kuvata vähän videokin siitä ja hauskaa oli, mutta katsokaa itse, että millaista oli. Joo, ja siinä saa käyttää jalkoja tuolla, niin on sitten raaempi pureutuu. On varmaan aika loppukin kohtaa. Varmaan miljoona tapaa tehdä. Kauden eka tikki. Yes, mä päässyt joku reitin. Ei ollut maailman vaikein kyllä. Terävää kivää. Tää oli paljon kivempi. En näe sua. Joo. Lapselta käyttää. Joo. Ja sittari. Joo. Näin, jalat tuohon. Siinä vasemmalla oli joku hyvä paikka ja mä nostin oikein. Saaks kääntää? Eiku tossakin? Niin. Mä nostin oikein jalan hulkkiin sinne. Joo. Taas. Joo. Sitten sä tuot Oikein käden tuohon. Mä muistin, mitä mulla oli jalat. Joo. Se on vaikea eritää se hokki. Niin on, joo. Vasen jalka sanoo, että ne laittaa vaan johonkin. Mihinkähän sen nais laittaa? Siellä oli toi mitä ei näe tuossa. Sinne mä varmaan laitan. Jaa! Joo. Yes. Siinä. Ei! Jos jollekin kertois, joka ei tiedä näistä, että on kaksi supersankaria. Toinen käyttää kaikuluotausta suunnistamiseen ja niin liikkumiseen ja muuhun. Ja toinen ajelee kaikilla lentokoneilla ja moottoripyörillä ja autoilla katoilta ja hyppii ja tälleen. Ja sit kertoo, että niiden nimet on Daredevil ja Batman. Ja suuttuis, kun se tietää, että kumpi on kumpi. Se oli aika hyvä pointti. Mä en ikinä tiennyt. Miten se lepakot lentelikään? Alright.
Hyvä. Mitä nyt tapahtuu? Se vaan mätsäi sinne ja kampuspelet tehtiin. Jaha. Hyvä. Pysy. Yes. Yes. Hyvä. Vielä sinne vasemmalla. Siellä on pitkällä vasemmalla kahva vielä. On vai? Joo. Missä? On merkattu sinne. Mä näen. Eikö sieltä ylhäällä ole Ylhäällä. merkattu? Ai niinkö? Joo. Saanko mä käyttää noita? Joo. Saanko mä käyttää tota? Ei, sitä ei saa käyttää. Alas. Joo. Eli se vasen jalka nosti ylös. Joo, vasen jalka edellä. Jos sä jaksat laskea oikein vielä alas noin, ja sit nosta vasen senkin Aapo näytti. Näetkö sen? Se on sulla polvi taipeessa. Siinä. Jes. Siinä. Jaksa. Hyvä. Hylkeänä vaan. Ainakin jalka meni kahvon vasemmalla. Jes. Hyvä. Kyllä Krisse kävi kokonaan sen kahvon Kyllä varmaan niin puolella. kävi. Hyvä. Hyvä. Toi hukki ei oikein toimi. Ei oikein. Ajattelin mä lepään siinä. Joo. Mut sen sijaan... Raastoi sitten. Hei, se on aika tyylikkää video. Mä maksoin kyllä hintaakin siitä. Siellä on kyllä onneksi on hyvät otteet siellä topissa. Joo. No niin, siinä oli kauden aloitus. 2026 ulkokausi siis ja tällä kertaa aloitettiin boulderilla. Ne oli hyvin kuivunut ja Kuusiston katto taisi olla sektorin nimi. Näkö ja sormivoimat on ihan ok ja yleiskuntokin aika kiva ja tästä on ihan hyvä lähteä. Nahkaa sinne jäi kyynärvarsista asti sormenpäihin ja semmoista aika karheata kiveä siellä on tarjolla kyseisellä boulder-sektorilla, mutta saa pari 6B:tä kivettyä ja yhden 7-kin. Niin hyvillä mielin sitten ensi kertaa.